niin, täältä matkailukuvia taas Jyppyrän takapuolelta, Paljasselältä. Näkyy tuntureita ja vaivaiskoivuja ja vaivaisia on tuolla takapenkillä monta. Tuolla. Silmät sirrillä, ne on ollut taas jänkkäällä joikkaamassa eilisen illan. Jääpäs Hettan markkinointivideo. Tässä on oikealla puolella kuuluisa paikka, Paavontalo, jossa on kaikenlaista jännää majoitusta ja sitten on Ounasjärvi tuolla löytyy siellä ja Ounastunturi takana näin ja pikkuhiljaa ajellaan. Kävittekö te muuta kuin nopeasti pikaisesti tuossa luontokeskuksessa? Ja sitten Tunturi-Lapin luontokeskus on tuolla oikealla puolella. Siellä on kaikkia hienoja näyttelyitä ja juttuja. Ja sitten sen takana on Jyppyrän niin valtaisa laskettelukeskus. Ja Lunksilla ajellaan täällä vastaan näin. Ja sitten saamme poliisi kun ambulanssi ja se siitä tulee. Hetta-hotelli. Tänne mun kakkulat. Hetta-hotelli, juu tää. Verton liikenne ja Pohjolan manni. Ei. Mennäänpäs katsomaan Hetta-hotelliin, onko siellä kakkuloita. Ja Lapin tupaan joikkaamaan karaokea. Jollota. Kato täällä on retkelle tonne Tunturiin. No niin, Sissit ahkio. ähkiöiden kanssa Tunturiin. No joo, jälleen saavumme Hettan keskustan lähettyville. Ja puhelimet soi. Mites tässä nyt sitten mitään teet, kun puhelimet soi? Ei voi vastata, kun on näin tärkeä videonteko päällä. Täytyy soittaa sitten myöhemmin. Hetan majatalo. Tuolla näkyy se oikeeta Lapin maisemaa tuolta vasemmalta puolelta viimeisen päälle lappalaismaisemaa. Ja tässä on kylän kannattavimpia kauppoja, Hetan aitta. Sieltä löytyy muun muassa matkatavaroita. Kaupungin talo on tässä. Onko tää kaupunki vai mikä? Ei kunta. Ja yökerho, Cafe Silja, aivan älyttömän hyvä. Ja tuolla on tommonen nuorisotila Kieppi, siellä voi käydä kiepit vetäsemässä ensin, ennen kuin menee tonne yökerhoon. Ja grillikioski sinne sitten tappelemaan yökerhon jonon jälkeen. Grillijanossa nyrkkeen. Ja Jussan tuvan kuuluisat pizzat, ne on mahtavia. Ja rantakokosta ja viinakaupasta lisää juotavaa. Ja apteekista puranaa ja rouhiaiselta vähän uusia vaatteita, kun entiset on revitty. Ja sitten tuosta saa nostaa rahaa tuosta automaatista. Sitten toki Hetan koulukeskus tässä. Ja Luppokoti, joka on vanhainkoti. Ja kirkko. Hettan kirkko on siellä mielettömän hieno. Ja jääveistokset, siinä on kato nuottiavain. Onpas vaan portaat. Joo. Näin mahtava meininki. Ja sitten jatketaan taas suoraa tietä eteenpäin. Kaikki on niin vakavia, kun täällä on niin jännä. Siinä olisi polttopuuta ollut paha. Sitten Tunturi-Lapin leipä, siellä on leipomo, siellä leivotaan leipää ja siellä saa sitten bensaa kanssa. Ja kafeeta. Kahveeta ja leipää ja bensaa ja
Luksurikapis. Näitä mä oon aina ihastellut. Näitä luksusluokan kabineja ja systeemejä. Täytyypäs videolle oikein ottaa minkälaiset ne on. Mutta sitä ennen tässä on ostoskeskus muistaakseni. Yksi aivan mielettömän kova ostoskeskus tässä vasemmalla puolella tuolla noin. Souvenir on sitten muuten viimeisen päälle. Virman pakusta huomaa, että miten on menestyvä firma, joo. Iveco on pistetty monta tuhatta 30 vuotta sitten rahaa. Hetan majatalo ja tässä on niitä luksuskabineja tuolla näkyy. No aivan uskomattoman hienoja. 5 tähden, vaan ne peräti 6 tähden luksushuviloja. Sinä muuten kannattaa käydä tuolla Hetan majatalon. Sitten on huoltoasema siellä piilossa ja sitten lähtimme Norjaan päin ja norjalaisia tulee jo sieltä vastaankin. Ja Hettan torille kurvaamme tänne näin. Huoltoasema varmaan auki ihan pyhää. Joo, täällä on sitten aivan mielettömät ostoskeskukset. Savi Juodridry. Isojoen konehalli ja Sportbutiikki ja Hetta Silver ja kaikkea. Kai tällä kesäaikana tässä vähän jotakin pihamyyntiäkin on talvella. Käsitöitä ja... Saankohan me kahveita tässä rakennuksessa? Ei tässä varmaan saa, mutta oothan mä sitten jotakin teukempata omasta pullosta. Kyllä on jämäkkä lumiukko, saavi päässä. Pitäis laihutuskuurille alkaa, mutta eiköhän se tuu tässä ennen juhannusta se automaattinen laihutuskuuri. Jaha, ja sitten Hettaan tullaan mä toisesta suunnasta. Ja äipä antaa siellä ohjeita, mitä muiden pitää tehdä. Ei, kun on ehdotuksia. Ne ei oo mitään, mitä pitää. Kyllä se on tuntuu no sun ehdotukset olevan, että aina on pakko just tehdä sitä, mitä sä ehdotat. Mutta ne ehdotus ei oo pakko tehdä mitään. Mennäänkö kauppaan soppailemaan? Jätesäkkiä kodin putkimiestä. Tekstiilirouhia. Oivariinia vai voileviä? Kumpaa? Oivariin. Menemmekö tekstiilirouhiaiseenkin vielä soppailemaan vaatteita? Se on kylän kaikkein kovimpia vaatemyyjiä.